Moikka kaikille, tervetuloa katsoa pitkästä aikaa uutta videoa. Tosiaankin mä tein viimeksi video joskus puoli vuotta sitten. Olen tehnyt nyt hirveästi videoita, mutta se sit johtuu siitä, kun mä en oo silleen jaksanut, mutta nyt mä taas alan tekemään taas vähän nyt videoita. Ja joo. Siis tosiaankin tässä videossa pelataan siis Bravely. Ja muistan nyt tilaa kanava ja tykkää videosta, koska nyt mä taas alan tekemään taas videoita mun tauon jälkeen, mutta nyt ei muuta kuin vaan peliin vaan. Tosiaan tää Bravely on sillä aikaa tullut aika monta uutta tyyppiä, kun mä en oo tehnyt videoita. Ja tästä on tullut aika paljon uusemmin kuin nykyään, kun vitsi se joku ranked joku passi, mikä maksaa 30 ja jotain tällaisia. Mene tonne puskaan piiloon. Nyt se joku dougi meni tappaa sen. Myöskin nykyään tässä Brawlissa on tälle, että gadget on silleen loputtomasti, mutta näin aloitautuu hitaan. Siellä on niinku tikki piilossa. Ei vitsi, mitä mä missasin tohon? Ei mä voi tässä nyt kuolla. Mä menen hiilaustauko, peli pause, älä iske. Okei, mä menen vähän aikaa piiloon. Let's go. Nyt saatiin pieni lepohetki, nyt mennään uudestaan. Hyökkätään sen kimppuun. Tänne. Ei, tänne. Ei. Tässä. Ja mitä tää helvetti tekee? Toi oli varmaan joku botti tai jotain. Ei ole, siellä oli joku tommonen humpskare. Mutta siis joo, mä voin näyttää vähän näitä uusia tyyppejä. Ja kyllä te varmaan tiedätte, nyt sillä kuitenkin tää tulee joku tällainen. Sitten tällainen. Ja vähän tällaisia kaikki. Sillä on joku mä en nyt tehnyt videoita. Voi vaikka näyttää mitä tää uusin tyyppi, tää joku Finksi pystyy tekemään. Tää on siis sillä, että tää perussisko on tällainen, tää ampuu 3 tällaista juttua. Ja sitten se keskijuttu vetää eniten damagea. Ja mut sit se pystyy sillä niinku tällä vetää, sit se vetää niinku, toi vetää 900. Ota. Toi keskihomma vetää 1800 ja nää yhdessä vetää 2700. Sitten tää superi. On tällainen hidastushommeli. Tälleen. Mä hidastan tän luoteja. Voi väistellä nää tälle hienosti. Ja joo, tällainen tää on. No niin, okei. Okei, siellä on uusia tyyppejä. Ja nykyään siis täällä ränkkerillä siis on joku oma passi. Sillä että se on vähän outo. Nykyään on vähän kaikki uusia juttuja tullut tähän tälleen. Ammutaan tää Gale tästä seinän läpi. Boom. Ei vitsi, sieltä se bulvaa jyräilee. Okei, nyt mä kuolin. Mutta siis joo, nyt kansi siis tilaa kanavasta. Nyt mä taas alan tekemään siis kunnolla videoita, niin sitten mä teen tällaiselta, kun mä tein viimeksi sen pitkän videon joskus silloin syyskuusta tai milloin. Taas aloitan vähän tekemään näitä. Okei, siellä tulee Amber. Se ampuu mua tulella. Mä tapaan sen. Ei vitsi, toi gadgetti. Mä oon lovi. Okei. Jos haluatte nähdä lisää Brawl Stars -videoa, niin voitte laittaa tykkäystä ja jotain kommentteja. Siellä on El Primo. Sieltä. Tapaan tää El Primon. Sieltä. Saatiin se äijä. Sitten mennään vähän tänne. Otetaan boksi. Siellä on, mikä toi joku uusi äijä. Ammutaan sitä täällä gadget-iskulla. Ammutaan tätä Melodyä. Okei, nyt mä oon kyllä vähän lovi, pitää mennä pakoon. Okei, nyt se on mä vastaan toi skeittaaja toi Olli. Ja kyllä mä oon Bravely on nimennyt niinku jonkun tyypin niinku joku skeitteen mukaan, kun Ollihan on se joku hyppyskeitillä, se on vähän outo. Kyllä mä tää voitan, kyllä joku Olli ja helposti. Piu! No niin, let's go.
Oli nyt ihan hyvin tehty. Otetaan tästä vähän 100 krediittiä. Ja nyt mulla tosiaankin on melkein kaikki tyypit tässä pelissä. Mut puuttuu enää. Ja toi uusi tyyppi Facebook, sitä mä en jaksa käyttää, mitä kuinka paljon se maksaa tää. Rupea chiigaamas. Okei. Se maksaa 24 euroa. Niin ei oo yhtään vörttiä. Ja niin sitä ei oo, en mä nyt tullut verran rahaa ja mä oon niinku melkein saanut kaikki, mut puuttuu enää niinku, jos ei lasketa, niin ne 4 tyyppiä. Ja mä oon kohta saamassa tätä Amberia. Ja joo, ehkä nyt tää video vois pikkuhiljaa alkaa loppuun. Mä ehkä vedän vielä, tai en mä keksittekään. Joo. Okei. Ei mulla oo puhelimena. Helkut, mä missään kaiken. Ei okei, se on ihan sairaan. Nyt 1 hitti sais tapettua sen. Ei vitsi, se pääs pakoon. Vitsi. Mulla on 3 power cubea, se on hyvä. Ja sieltä tulee Edgar. Sieltä tulee Cordelius, se jahtaa Edgaria. Ja Cordelius tappaa Edgaria. Ei vitsi, nyt sitä hyppää, kun itse Edgarin tarvitse hyppäästää puskasta 8 power cubea, ei tuossa voi tehdä mitään. No joo, nyt mä oon kuvannut sitä videoa 10 minuuttia. Mä en ihan tiedä kuinka pitkä tästä tulee, kun mä oon editoinut tämän, mutta kuitenkin. Nytten tämä video päättyy tähän ja mä vielä nopein näytän, siis täällä on nykyään joku tällainen ränkkeri, tällainen. Tää maksaa joku 30 euroa. Tää on kyllä sairaan kallista, tää tarkoittaa olikin miljonäärillä, mutta joo. Nyt se olisi moi ja nähdään seuraavassa videossa. Muista tilata kanava ja tykkää videosta. Hei, muista tilata tämä kanava, koska tänne tulee paljon hyviä ja laadukkaita videoita. Ja muista nyt heti paikalla painaa sitä tilausnappia. Let's go! Okei, mä tilaan. Okei, let's go. Hei, mitä ihmettä? Oho! Tämähän on paljon kaikkia siistejä ja cooleja videoita. Nyt kyllä mä heti paikalla tilaan tän.